Meikäläinen avaa tulen. Kas niin. Reitti selvä. Katos. Poliiseja ja sheriffejä. Okei, siis paskaa. Loppu. Ah, mutta mulla on täällä kaupalla vielä aseet autossa. En mä tiedä. Homo. No toivottavasti meikäläinen ei ammu hengiltä ketään kärpästä. Mitä helvetti? Voi helvetti. Tapahtuu hirveitä! Voi saakeli! Minkä takia poliisit ovat nykyään aina niin kireä? En tiedä. Ja Seppo, katos tätä. Auttakaa! Seppo, ei kaivaa sun sydän. Seppo! Miksi mä ylipäätään tänne tulinkaan? Oi. Oi saakeli. Mutta mä taistelen tän kaupan puolesta, vaikka se on kuollut. Ismo Laitela. Ei joutu näkeen jää. Vankilaa! Laitela. Ismo Laitela. Ei mun lehtitilaukset, ne on kyllä ihan kunnossa. Kiitos vaan, kuulemiin. Perhana lehtityyrit. Katos. Ossi. Ismo, ota Eisistä. Ja en varma! Osteri. Ossi! Ai! Noin! No just niin. Anteeks! Ulos täältä! Terve! Ai helvetin! Vittu. Tappo melkein. Joo, saaks mennä turpaa? Vai? Hei! Ismo Laitela. Sinua epäillään laittoman asekaupan harjoittamisesta sekä monesta murhasta. Ja mikä murhaaja? Mä mukaan oot. Poliisi. Tappo. Sepol. Poliisilla oli siihen täysi oikeus. Niin varmaa joo. Ja täten julistan Ismo Laitelalle kuoleman tuomion. Vitun! Tei! Vittu, nyt mä sekoisin. Ja nyt! Tapaan sun! Hiljaa! Helvetin homo! Noin! Ja minä hänen hirteen mene. Ai! Hyrttää se pitäis. Niinkö? Ei kiitos. Ei! Hyvä on. Nyt on Laitella laiva hupannut.